I am a sticky, sticky teardrop born out of a lost love situation. Sticky, sticky teardrop. Alone in your bed alone. Alone with bedding and hormonal prolactin. Mä luin jostain, että valtameressä on sama määrä suolaa kuin ihmiskehossa. Ja sit mä aloin niinku tutkia sitä enemmän ja sit mulla tuli semmonen teosidea, että mä haluaisin tehdä teoksen ensinnäkin suolasta ja valtamerestä, mutta sit myöskin ihmiskehon nesteistä, niinku verestä ja kyyneleistä ja hiestä.